bossimopeja, mitä mä oon hakattu. Katso se yks miltankki, mikä mä näin sillä aikaisemmin, mikä veti mua turpa. Se oli ihka aito shine. Jotko aivan laulu tuosta? Olen, mä katsoin sitä niinku kuvaa, miltä se näyttää. Siinä oli oikein miltä shine miltankista kuvaa, niin se oli just samanlainen. Ja siinä oli se, että siinä näkyi se levu, mutta se oli vaan erinäköinen. Siinä ei ollut se nimi sellais sinisellä tai mitä, se oli ihan normi. Wait, what? Me jotenkin kloonasin mun pokedeksi. What? Haluvat. Me vaan otin sen no niin, ja nyt se katos muuta. Mitä vittua? Ei enää ikinä pokedeksiä. Ei. Kattelee mitä tää kaappais. Mä oisin voinut ottaa sen pokedeksin sitten itelleni, jos se ois jäänyt se tuplaversi. Mä niin kuin sulle ei jää sitä. Mä kuoli silloin viime kerralla. Ups. I actually did. Is this bad? Perkele. Jos nyt siellä nyt saatais napattua EV:tä tai hakattua jotain bosseja, niin olisin tyytyväinen. Oh boy, täällä on taas tämmönen jättikokoinen goldiini. No niin vitun mukava. Voi vitun raihoida. Niin sinut nää rekkaan. Get prepped. Rekkaan. Trucked. You get trucked. You get trucked. Ani vois pitkä otosta kehittää pitkä otin. Jep, kaipa itellä niitä sitä arvokin. Ja Voltorpista Electrode. Se on 36 sitten muuttu. Selvä. Joten nauti kehittymisestä. 4-vuotias tunsua ehdi. Jotain hyvin spahit. Hetkinen, miksi mä otin ton? Mä kuule siihen. Why did you do it? Fuck se one-shot. Päijästys, helvetti iso poniita. Ei pin. Näkin tulee vittu. Super effekti, nothing happens. Rock throw. Tunna kengää. Rock blast. Dude. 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 Tästä alla. Joo, ja viin. Finish him. Pitäis nähdä lisää mutrokalleja. Mun Voltarpa 21. Yeah. Hetkinen, nyt mulla on muuten pokepalleja. Jee, juu, kattu ponyita. Mulla on ponyitakki. Perkele, minä kaappaan ratiikeet ja minä sitä jaksaa. Ei. Mulla on kaapattu ne ja... Ah, tuossa on EP! Helvetin. That escalated quickly. Easy tän kanssa. Metapod go. Tai se ai Metapod eli Butterfree. Ei mit. Confusion. Fuck. Eikä tietenkään oo puuta. Tackle. Hyvä. Tackle. Aaaa! Se krittas se fuck! Ei vituta. Puhdas vitutus. Vitutustaso vaan nouse. Turat ei kehti jää siihen palloon sitten. Eipä se nyt jää, kun minä sanoin, että vitu... Jää siihen. Ei jää, isä ihme! Oho. Impossible. Helpottuuhan minun kaappaukset. Kyllä. No, treeneri pitää pilata se unelma. Mulla on eikö sulla ollut VR-rautu? Mulla. Joo. Sillä pystyy lentämään. Meni hiljaiseksi. Missä se on äkkiä? Katke se! Tai se on Mountable, ja sillä vissiin tietäks joku lentää. Gotta go fast! Sonic Underground! Ei, crawlista. Voisi ottaa crawliin. Mikäs näistä on iso levus? Täällä ei sillä mitään väliä, kun tarvitsen firestan kuitenkin siellä kaikkiaan. Päälle minä otan sen kyörätusin päälle. Noin. Chupatti jumalauta. Luuleeko se voittaa? Mennään. Ei pelata sen sit toisen hommin. Tää on paras päivä ikinä. Tää on vitu siisti. Tää lennee ihan saatana nopeesti. Epi. Myös bugiittaa ihan saatanasti. Mä oon vaan Gairadoksen leuan tässä. Battle screens. Sitä sä oot aina halunnut nähdä. You captured Crowley, yes. Crowley. Perfect.
Tätä minä olen aina halunnut. Kyllä. Ja tällaisella Pokemonilla. What is... What? Well, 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 what do we have here? Gravelia ainakin. On lakeudut töitä ja olla vielä. Onks tämmönen tarkistettu Pokédexista? Tuolos Mr. Mime. Mr. Mime. Niin pitusti Crowlitte. Tossa olis Prime, ei Bullpixia pitää kans sammata. Paradox show. Vitu Crowlit just eteen. Get fucked. Get wrecked, mate. One shot siis. Epin. Vitu hyppäsis missä. Älä one shot tästä hyvää. Joo, Pokeball. Happas se vitu eteen. Otetaan vähän paukset. Kyllä tiedä mitä mä sille välttämättä teen, mutta... Ei saa tehdä tähän aksta mitään. Ellei sitä pysty tekemään näitä... ...tä Pokemonia... Come on! Asia. You captured Vulpix, yes, tähän. Yes. Oh, you captured Koffin. Käympä tuosta Onyxikin hakemassa. Hei, herra, jestas, mukki olis tässä. On se mukki, 31 levelny. Ebin. Tulos low-rauta. Ja siellä on satama. Jees. Monta levelle. Vitu Onyxi. Hetken satamaa. Miten se alkoi satamaa? Mulla ei sata täällä. Ei mullakka. What? Miks mulla se... Okei, mulla vaan muuten vaan se kuluu, että alkoi satama. What? What? Game stop. I never asked for this. Vaan eikä kaapata. Voiko Onyxilla ratsasta? Mä en tiedä. Vaikuttais, että voisko se on niin vitu iso. Pakko pysty. Jaha, vitun Onyx ei jäänyt pokepalloa. Tiedän. Heavy ball. Kuka kyllä se, kyllä se siihen jääpi heavy balliin, kun se on niin vitun painava läskiolo. No ehkä mä vittu yritän vaan juosta kolbattia karkuun. No. Vittu, että tänne oli kylmä päivä. Kyllä meni vituusta. Vittu, päästin pakko. Pengareissa. Sitä on. Yes. Kohta heitän saatana astaa. Mikä verkosta takaisin siitä? Tulin. On täällä Finniksen kämpällä nyt. Ootko? Minäpä tuun sinne. On nää, kun sä lennät. Hei! Tämä on Charmeleon. Miten hetkinen lennä? En mä oo enää mun talolla. No juu, mä haluun nää, kun sä lennät. Ah, no. Mä kuulin, että miten sä sanoit, että mä näen sun lentävän. Tää on Charmeleon, niin haluutko sen? Nää, mä otan mieluummin Charmanderin ja silti kehitän sen. Perkele, kun on outo tuota. Persian. Tää sulla on Miao, ettei sulla ota Hitmonlee. Ja mulla. Kolmat staaa. Aa, se hakkas mun kimppu, fuck shit. Tunnen sen jo kasvavan voiman sisälläin. Hetkinen, Hitmonlee, sehän ei oo muoto mistä. Ei. Onpas. Onko? Mä en muista. Se on tästä... Hitmon... Ei Hitmon Chanista. Se tuli vasta tokassa kenessä ne muodot, niin... Ah, okei, se minä. Näet sen myöt. Mä näet sen lensit tos äsken, mutta mulla on täällä battle menossa. Niin... Irmi. Shit, se raskaa mua. Wrecked mace. Jos mä kummiskaan tippuis laavaan. Tonic boom! Fuck! Vähän kultaa. Kehemmästi vähän, vaan yksi blokki. Mitä? Ei täällä voi sitten olla. Come on! Fucking wreck him! Jes, olisiko huonoja paikkoja. Pokeball, go! Vittu, mikä on? Mikä veteli? Fucking hit bomb. Fucking water. Tässä taas tätä. Kato taas. Minä käyn tyhjentämään minun farmiäkkiä. Mitä on hit bombe? Okei, minä olen fuck-upisissa. Dragairossa astuun Dragon
Jäger. Dragon Jäger. Tarpeeks. Mä käyn hiilaa mun Pokemonit tässä on tullaan. Dun. Badumts. Melkein oikee se kohtaan laitoi tonkin. Tätä kai pääs pois. Köyttyminen. No, käydään sitä ei. Draugsi, mitä vittua? Mitä mut rauhaa? Onks kuvaa toisen VR-lista? Se Draugsi haluaa sinut. Hei, tässä on Miaus. Helvetti, tässä on Miaus muuttu. Olikaan 36. Okei. Mut minkä takia sitten Persianit on tyyli level 26? En tiedä. Fuck you. Hei. Fight. Tackle. Fuck me. Takana saatana. It's super effective. Joo, mä näen sä lennät sinne. Fight. Tackle. Ei se. Ei mä varmaan kuolla. Fuck me. Tackle. Fucking Snorlax. Vittu mä en saa tapettua tätä, koska... Me ei on vitusti. Ei edes paljoa hukita tämä lentäminen. Your Espen has grown to... Kato taas level 14... Mihkä levu? What? Espeon. Espeon. 20. Hetkinen. Mikä tossa pokepalossa nyt on, kun mä heitin sen, mutta tää tappelu meni ohi. Joko teet miedonkin sillä? Selvä. En kyseenalaista tätä. Sillä ei kuu. Goddamain. Hei, tuossa on Ditto. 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 Holy shit. Tää bugittaa kyllä tää lentäminen vähän sen multiplayerissa. Yllättävä. Niinpä en voi uskoa, että se oikeesti bugittaa. Tätä mä oon aina halunnut tehdä. Lähti menemään laavan päällä. James Corden. Fuck ya. Purra, jos sinun kamerut, en minä tule pärjää, saatana. Get kamerut, kid. Ja kuolee. Mä en ota riski. Par miljoona, 30. Pitäis vielä pulposaur saada jostain. Vittu, minkä mä heitän helvettiin ton... ehkä mä en tarvii lidipädiä. Löysin yhden Firestone Shardin. Mä oon meti ikkön tonnekin tänne. Squidrin pulpes, yes, tätä minä olen odottanut. Mulla oli 10 pokepalloa, kun mä aloitettiin, että on enää 4 jäljellä. On 2 napan, ei 3 napan. Nonni. Kato. En tippunut jotenkin ihmeellisesti. Yhdellä HP:llä blastoa se selvis. Ei bin. Mä oon tasasella, katsotaan, jos löytyis bossi. Blastoa se on äsken 40. Pitäisi turpaa. Tässä olisi P-arvaampi. Katsotaan. Tässä vittu, mulla ei mitään hyvää pokemoneista varten. Kaikki one-shotta on osa. Tottahan me voisi ite tehdä vähän pokepalloja taas. Älä tapa hyvä. Good guy. Sleep powder. Mulla en näkoallimissa. Eipin, tein torchia nyt, mulla on 43 torchia. Käy se näinkin. Fucking helmatee. Taste the rainbow. You got the sparrow. Motherfucker! Mulla on sparrow. Sä oot tietysti spartoon, sä on kehitetty sitä sparrow joku ilta. Someday. Mulla on sinisiä aprikorneja yhtä. Helvetti, tommoset. Nobody wants.
hurts you. Niin, tuossa on manki, sen kivas mä vaan perille. Niin pitystä shittiä. Puskpalta me. Ei pinnee vielä. Tää on mustiakka yhtä. What are you? Racist? Kyllä. Ai niin mä voisin sille lähteä, mutta tehdä se mun Wheatfireminen, koska mulla on miltankki nyt tänne. Älä tapa. You prick! Feels bad, man. Charge beam. Nobody shall know what it shall do. Hunter, jätä mut rauhaa. Oh boy. Täällä on dungeon jossain mun lähettävillä. Pretty woman. Walking down the street. What? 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 In the butt. What? In the butt. I said what? What? In the butt. Ta-da. No, you piece of shit. Hetkinen. Okei. Okay. Mitäs täällä? Oh boy. Mas jynksä. Mistä vittu näitä jynksää tulee tänne? Ei se pitäis olla täällä. Okei. Joo. Eikö näillä mennä? Mitä vittu oli mulla sittenkin näitä Black Apricornia? Mitä vittu taas aivot? Aivot stop. Eikö he? Jos ei kummiska, aivot lopeta toimimasta. Ups. Mä leikkaan tästä, koska ketään ei kiinnosta nähdä pokepallien teko. Miten vitossa mä en huomannut ton? Otetaan ylös muuten sitten kaikki, mihin noin kipet käytetään. Leaf Stone Fire, Thunderstone Lottery ja muusta. Nonne. Tuo on iso Snorlax. Fuck your headstone, hei Peter. Get the fuck out of my inventory. Mä haluaisin mun löysin timantteja. Katotaas kuulta. Snorlax, you fucking twat. 3, 4. Aha, 47, tässä on shit. Okei, eli tossa ei olla vaan alapuolella. Good. Häh, 5 timantteja löyty. I'm okay with this. Fuck. Level ballia kannattaa tehdä ne on silleen se, että jos se Pokemon mitä se kaappat on pienempi leveä niin kuin sinun Pokemon, niin se on helpompi kaapata. Yes. Ne vaatii musta. Mun Pokemon on isompi levuisempi kuin sun Pokemon. Meidän äiti tekee teidän äijät. Moi kolpatti. Please, no, I don't want to fight you. You piece of shit. Toinen Snorlax, oh shit. Onks sulla vielä mitä Snorlaxia kaapattu? Hetkinen! Mä näen tulla bossin. Vois äkkiä tulla sinne ja tappaa se. Kolpat, please. Espion, kun nyt escape. Get wrecked. Espion escape, thank god. En tykkää laajasta. Bossi räpikeitti, oh shit. Lol. Oi jees, mun kahdella hitillä kuolle. Niinpä. Tää on oikeesti helpoimpia bossia ikinä. Easiest boss in EU. Pokemon. Kun tulee joku blastoisen bossi, niin sitten voi sanoa, että vituuttaa. Vähän ehkä. Tää ei mun mitenkään ees rekaata. Moikka. Espion escaped. Fuck you. Ei kun ei tuolta kai päässy. Fuck! Get raped, ratikeet! Näin, yes. Tää tuot kai get wrecked. Hei. Mitäs kaikkea mä sain? Sain vitusti shitti, okei. Okay. Ultra ball, fastball lidin, TM Calmindin ja netballin. Ja Nestball-diskin. Lol. Tänkään kovin erikoista.
Jos tulla masterball, kuten mulle, niin ehkä sitten. Ehkä sitten. Sit se olisi ollut aika ok. Ja ehkä just olisi ottanut ne kamat. Niin. Tai nyt vittu käy kippuudessa. Pirsi helvet. Okei, mitä vittua Goldini tekee täällä? Missä? Mä kaivelen täällä, näin mä oon niinku yhdentoista blokin vähän päälle, niin täällä on Goldini. No joo, muuten mä luin niistä bossimopeista, niin on keino farmata niitä. Saattaa olla aika hidasta, mutta se on sellainen hyvä farmauskeino. Tekee sellasii niinku kaksi blokkia korkeita, yhden blokin leveitä tunneleita, niinku sellaisia tunneleita vaan niinku meren pohjaa jonkin korkeuteen 40. Ja sitten niinku sinne spawnaa tsubatteja kolbätteja. Sitten kun ne spawnaa sinne, niin jää niiden seinien sisään jumia kuoli ja se luutti tippuu siihen käytävään, niin välillä sinne spavaneet bosseja nekin kuolee siihen, kun sinne vaan juoksee vähän, kun sieltä tippuu niitä tavaroita sitten. Ei pin. Jeesus, mulla se ei juutalaiskeimoja. Niinpä. Juutalaisuus voimistuu. Täällä jää stomeja. Mikä vittu mun talon sisällä? Pitki. Fuck you. Okei, se ei kummiskaan vaihtanut noita kontrolleja. Ei pin. Sehän previous. Kuvaus taas päälle, en tehnytkään kokepalloja, koska on laiska. Nyt löytyy Mew, sitten katon, masterpallo ei oo mukana. Top lane. Espion. Löytyy Mewtwo. Mulla on niin vitusti. TM3 on nyt pelkästään. You can share Goldie. Ei pin. Get wrecked. Get wrecked, mate. I'll fucking wreck your face like I expect wrecked your fucking mom. Oh boy, we got a bad ass. Hetkinen, eiks netballi ollu tarkoitettu näitä ötökkäjä vesi. Just niin. Just. Pidä raikkaan fucking vesi Pokemon. Nyt se joku tentak. Nyt kun kohdit ratiin, niin I'm okay with this. Taidaks saatana. Missä mun ranta on? Oi chupatti. Kaikki sitä vittu meiltä tulloille kautta kaikki nää vesipokemonit. Ehkä vähän. No, mut puuttuu Staryu. Sitten mut puuttuu Tentakuuli. Ratini. Mitäs saatana, se pitää kaapata. Okei, mä en nappannu mankkeita vai nappasin. Niin paljon pokepalloa! Ei, toi oli ihan turha. Estetään toi, koska mä en jää. Ortis jää sen safaripalloon. Ei se halua. Aini Horsi on kans yks. Horsi. Vittu, minne? Hei, mikäs tämä on? Helveti on hyvä. Hei! Bossi Kingleri. Oh boy. Onko sähkö tai ruohopukema aina myös? On mulla. Kiko Drain, you fucking bitch. Tuo on tämä pinssiri, helveti iso. Mä vaan kaivelen tälle ja yritän löytää tieteni ulos. Mä yritän etsiä. Sekka löytää ekana Mew-johtua, mutta kaikille muille sen Pokemonit. Ei. Fuck. Ei, koska se olisin minä, joka sen saisi ekana. Hehe. Vai saakka? Consoltiin siis pavannu Mew. Yes! Eli. Tässä pudotti. Se pudotti Diveballin ja Powerbandin. Kattoo. Epin. Powerbandista sai jotain niinku tyyli extra attackia tai jotain tyyli sen tyylistä. Okei. Ja Diveball toimii paremmin veden alla. Perkele.
Veikkaan tota, että nämä... Kun toi on sininen sellaisen nimi, veikkaan, että se on sellainen niinku vähän heikompi. Tai niinku sellainen, you know. Ja sit keltainen on niinku keskivahva ja... Niin, punainen on sellainen superleet. Koska se punaiselta tippuu saatanasti sitten, tältä siniseltä ei tippunut kaksi. Miten taisin saa siniseltä? Ei, kyllä me sain punaiselta masterpallo. Tahtoisin vain löytää tieni ulos. Kohta me enää kun... Goddammit, Golbats! Stop attacking me. Ja niin täällä se on vaan... Ihan on tere. Epi luki, että me lähti tässä soimaan. Sitä puhuu, mutta yhy. Laittaa vähän musiikkia. Goddammit, what the... Stop! Blocking my fucking way. Tottaan. Mitäs Waterstone käy hankkimassa? Mulla on 5 Waterstone Shardin mukaan. Tätä Ultra Ball ja Dive Ballin pois. Onko se move pitää vielä mukaan? Helvetin iso parasekti. Sen minä muuten rekkaan. Perkele paralyset. Fucking Golbats. Stop. It's super effective. No nyt mulla ei enää yksi. Couldn't escape. You ran out of Pokemons to use. Good. Nyt ei ainakaan mikään vittu. Jep. Eipä siinä mitään, mun pikkikin meni vielä kaiken lisäksi. Hetkinen, mä en voi kaivaa itteeni tää tulos. Tuota nyrkeillä. Ei pidä koko ajan mukana puuta. Miksi? Mulla on stikkejä kyllä, mutta... Ja aina puuta mukana. Ei. Tule heijä sellaset. Hunter. Niin ne vesipokaa sitten. Meni sinne kattomaan. Oo vittu bossi Kingleri, ei täs mitään. Fuck this, mä kaivan tästä. Hei, se on tentakooli. Onko se jättiläinen? Mä tein, mut se referenssi siihen jättiläis tenta. Se oli tentakruel se jättiläinen. On tossa jotain oikeastaan se oli sellainen niinku se tentakruelit yhdistyi ja siitä tuli sellainen mutantoitu jättiläis tentakruuli. Oh boy, onnistu, nyt mä onnistuin screw upaa itteni. What? Mulla ei oo edes cobblestonea millä mä voisin tehdä sen. Ei mits. Ei itses pois sieltä. Mä nyt tälle löytää. No, tässä on ihan viide. Tosta pääsee aina viimeis. Mä laitan hyvä. Gotta go up. Mä vittu tuo on. Se on kamerut. Monta löytää. 39, minä rekkaan se. Varmasti hävin. Varmasti hävin tälle. Vähintä. Voitin, huuhu. On neljä, Blastoise on 40. Plus. Ah, shit. Hei. Vittu sänsi. Mulla on vielä ongelma. Paljon. No. Kun tässä on tää back-menu, pystytkö selaamaan mitenkään sivuja, koska mulla ei näy sitä mun netpoolia tässä koskaan. Ei, otahan. Mitenkä se oli? Se on just, kun sä laitat vaan alas. Kun otat back pokeballs, niin siinä pitäis olla nool, joka menee alemmas. Ei oo. No joo sitä. Ei ole. Nimittäin, se on just se nestpooli tossa ulkopuolella, mä en pysty valitse sitä. Ähä. Frientball. Pertakkaapa johonkin vitu Frientball lisännistryytä. Ebin, sitten se on sun kaveris. Ehkä. Kyllä normi pokepalloista. Totuus. Ei ole. Totuus se on. Jee, you got red sandstrew. Jee. Sinustuktrio. Miten tentakulna lähti vittu? Haa, siellä olis flygoni, vois sen. Ei! Miks mä käytin fastballin? Miks tää käytti vittu fastballin? Nyt kun tää mun pustutolkunappi se toimii kanssa niinku klikkauksena. Kun mä aloin puhumaan, niin se valitsee, kun nyt se käytti fastballin tuu tentakulin. Get wrecked, mate. No, kun ainakin se nyt on netballin tähän näkyville. Jotain positiivista. Kai, ehkä. Ehkä. Mut sinne meni fastballin. On mulla fastball lidi kyllä, että mä voin tehdä toisen. Oh
tentakoi. Mulla on niin pitu setti. New Captain Tentacool, nice. Vitut, haista 5 cool vittu. Niin mitenkä Thunderstoneen sai? Sun pitää etsiä niitä tietyiltä paikoilta kaiva. Ei mistä. Mihin sä Thunderstone? No jolti on niin. Ja me ei tarvii enää Raichu, mutta jos ottaa Pikachu ja haluaa Raichu. Bonus. Ennen jolti olit spawnina ihan luonnosta. Ne ei spawnina mun tyyksi. Tarvitte. Älytin pelin Farfetch'di. Kentäkulma kehittyy vitumme. Jee, Poké Centeri. Oh boy. Mikä sen noin kaksi sekaan näin sen jälkeen jo. Mä en tiedä. Etsi mikäs ton nimi oli? Mä en muista. Minkä? Olen menossa juuri he katsomaan. Ainakin se pomppi. Moi Gloom. Holy shit, mä oon nope. Sähköisesti tietenkin. Magnemite. Kaks pokepalloa näillä. Hei! Stop! You piece of shit! Primeape, sen voisi rekaata mä myös. Tulla slowpoke. You been slowpokes. Ai niin, ja sitten Grapplukin on kans yks vesipukka, mikä käytetään nakkaa. Joo. Vittu tällais vesipokemaa enemmän kuin laki salli. Lapresi. Ibin, Lapres. Nice. I want it. Nice. Paitsi mulla on kaikki Pokemonit fainter, niin. Ei vituuta. Ei vituuta. Musta toi. Get Red Lomberg. Tahtoisin vaan löytää Pokesentteen. No, ehkä mä menen tonne Baseen, kun siinä on kohtuu lyhyt matka. Jätkällä oli yksi Pokemon ja sitten joo, oot mä paljon parempi. Ei se, kyllä. Don't one shot him, hyvä. But I want one shot. Taurus, herran jestas. Come on! Niin on the ball, bitch. Yes. You captured Krabby. Krabby. Oletko saanut parhaasta? En oo vielä. Damn. Parhaas on ihan parhaas. Tulee mitään chancea saada sitä. Kolmas kerta kun teen tuon vitsin. Ehkä se seuraavaksi ei oo enää hauska. Mutta vain ehkä. Vai sinäkin olet tuomitsemaan. Ai niin, mä otin näköjään Jigglypuffin ja Clefairen näköjään. Vitun Taurus ja Pokepallo. Mulla onkin paras. Mun paras Pokemon. Ikin. Onyx. Mitäs mä haluaisin kehittää? Mun Taurus en mielestä halusin. Vitut, mä haluun magikarppia. Ja lähtee Shadow Punch on ollut perkele. Saatanaan vittu. Jesus, mulla taas kaikkea sais se inventoryssä. Kuole saatana. Jos mä odottaisin, ettei nyt EV-täkin nyt. Vittu. Hakkaan törttiä potionilla. Kuitenkin mä saan sen EV, sit mä jotenkin fuckappaan sen sellaan, että sit tulee Leafeon. Tai sitten vahingossa teet sitä taas Umbreoni. Mulla ei joku Leafeon tällä hetkellä. Teet sitä taas Umbreoni. Niin. Teet siitä taas umpeja, niin joo. Taurus kuu. Ei! Yks. Jes, tolla on täkkä. Taurus. Sillä oli ihan vitu vähän healthia ja sen olisi tappanut. Star you. Let's fight. Tackle, älä vittu. Kuole yhdestä. Minä puraan vihan vittu mun traineri. Kuoli saatana. Good up, bro. Bolivar.
Nää Espionella taklea, niin se ei ehkä kuole. Kunhan tää nyt ei vittu krittaa. Critical hit! Shiny vitun... Ah, sai piimi, yes. Ei Shiny, kun boss räpiidä sininen. Sand attack, okay. Vittu. Time to wreck it. 4-5. Rekkaa ne vituu helposti. Vähän blastois se. Jep, blastoisella rekkasin se. Vähintä. Rocked. Wrecked mate. Tai kuosin ja soisen skarfin. Enkä meidän muuta saanu. Mä olin paska. Mä olin ei ole edes tuo arvosta. Onko se isompi lähes? Bulbasaur! Herran jästäs. Minulle se. Oh fuck. Gabion. Back. Fred Ball. Metsä. Shit. Sonic Boom. Pyrjäs Magmar, mitä vittua? Kaikki Spearro on ehkä aina mikä jo OP-spa. Mitä vitu se on Magmar? Vitut. Back. Go Ultra Ball. Because fuck the hills. Back. Näkö olen, että tuolla on joku ihan vitun pieni. Back. Nyt. You got the tentacle. Ai jee. Vr on vaan ei puutu battle. Niin vittu, onko täällä pokesetteri? Se on vaan niin pieni chance, että ne menee tuohon pokepalloon ja saa kelle päälle, niin... Jep. Se on niin, jaa, se escape spark. Löysin vähän isompi kuin Check. Kaksi kahden blokin kokoinen tentacruel. Nukaha. Se on vaan no. Nukaha. Se on, I don't want to. Nukaha. Noniin, jos sen on kaikki. Okei, minkä booli mä käytän? Mä oon Luxury Ball, Safari Ball, Friend Ball, Heavy Ball ja Ultra Ball. Mikä on Pokemon? Bulbasaur. Kokeile Safari Balli. Se kyllä vaikuttaa enemmän vaan noihin viidakkoon, mutta oh fuck. Niin. Jos se ei toimi, onks sulla, oliks sulla Ultra Ball? Oon. No, kokeile sitä äkkiä. Monta oli vielä? 13. Citra. Se on yks tota... Horsean muoto, tano Arnold Horka. Täs Horsi, jos tää löytää siitä kehittäistä. Nyt et vittu. Okei, se tappasi tolle. Okei. Whatever. Whatever, Mika. Whatever. En mä Citra halunnukka. No sä saat sen, jos sä nappaat Horsiin, niin levuttamalla siitä. Juu. Löytyy se S-Horse siitä, mutta... Että täällä VR-uilla pääsee nopeasti. Oho, täällä on pitkästi seltereitä. Kauppa, se pitää Cloisteriksi kehittää. Mikä on se... Waterstonella. En enää muista. En oo ikinä, ikinä käyttänyt Cloisterin. Pikku hetki. Heavy Ball, mikä... niin, siihen tarvii jo. Pelkästään sinisiä. Vittu, ei mulla oo sinisiä paljon. Oli ei. Tulla taas siihen. Safari Ball, voiko niitä edes tehdä? Voi. Voi, mitä vittu. Mä tein nyt noin old running shoes. Nonne. Nyt vasta. Me ollaan tehty aikoja sitten. Mä sain nyt vasta nää kaikki vitun leoterit siihen. No. Jopa neljä. Jopa neljä. Okei, nyt mulla on 9 water shardia. Oh boy, nää on isoja. Jumalaute, nää vaan pinkoo täällä välillä. Nyt se vaan katosi jonnekin. Okei.
the cruel. Milloin me levutaan? Tarvitseeko just sen 8 eli? Oletko sinä? Horsii! Tästä tulee Epin Fight of the Year. Horsii vastaan Makikarppi. It's the eye of the tiger. Kun mulla on ekansio? Tackle. Ei jes. Horsii tekee enemmän lämää kuin Makikarppi. Taklella, yllättävä. Guys, motherfucker! Tässä on se hyvä puoli, että ei tee paljon lämääni. Niin. Hyvä puoli, että Horsi vielä käyttää mokescreenia periaatteessa sun muuta. It wasn't very effective, vieläkin. Siinä taas, siinä olisi aika hyvin. Friend ball, go! Mitä pokepala on sun pieni? You got red horsey. Näin. Näillä mennään. Jee, nää outrunnin syystä ne kyllä. Ainakin vähän nopeampi. Tästä on vitus sipuli-efekti vaikka kuin. Hähä. Täällä on vaaratorkle. Ja tulla EV, Ebin. Ebin. Ja miltään kyökkäs kimppuu, you bitch. Kika drain your shit. That feel when... Kää kimppu. Tackle. Oh boy. Ah, okei, se krittas. Mä kans ajattelin, että mitä helvettiä teki niinku puolet lämmä. Helasta lämmä. Alright, EV. You're mine, you fucking twat. Yes, fallen asleep. Tu mun spearrovon fucking fainted. EV pysy siinä oikein nopea hiilaa Pokemon. It's already asleep. Still sleeping. Ihan vitusti pokepallon eteen. Älä huikka Hunter, kimppu on Hunter. Jälkeen heidän takla. Okei, okay. Once more. Yes, se ei tannu. Back, pokeball, friend ball, koska mulla ei muitakaan. Tää on mulla muun booli, mutta en mä nyt välttämättä sitä viittis käyttää. Se ei faruvaa. Pystyks sä jotenkin? Mun ball. Okay, fuck. Because fuck the rules. Fucking rules. Mä laitan partikkelit mini. Nyt ei oo sitä ihme-efektiä koko ajan ruudulla siitä juoksukengistä. Ai niin, DJ-tä on kattunut patch. Oh boy. Aha. Kuule mä ihan uusi moottorisysteemi. Please. Lopres, don't be a bitch. And be mine. Kyllä sanotaan EVlle, että EV ei oo bitch. Odotan vain, että tulee Daisy standalone. Yes, you got to let help. Lapras. Fuck yeah. Lapras, herran jestäs, jätkä rauhoitu. No. Fuck, miksi mulla nää OP:t on kaikki Pokemonit? Jos mä nyt menee takas pokeis. Oi vittu. Vittu, mä oon liikkunut. nyt mulla ei enää pokepalloja. Fuck. Got to go to base. Vittu. Sinne meni helvetti. Älä tapa sitä. Mulla ei oo yhtään eroneuksista jäljellä. Hipin. Mulla on tällä hetkellä kona ihan kohtuullisesti. Tuossa saa kyllä, kun mulla on kaikki niin OP:t nää Pokemonit, mä oon one-shotta sinne EV:n melkein. Helvetti Niki. Hei, mitä vittua? What? Okei. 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 Täällä maassa lojuu vaan Nestballi, Healballi, Pokeball-diski, Expseri, TM Flash ja TM Scald. Eli joku on tapellut bossia vastaan ja voittanut sen. Niin. Varmaan toi Haunter tossa vieressä raiskunut. Jep. I fucking wreck him. I'm okay with this. Ilmasta paskaa. Jaha. PP. Missä Pulpasaari sitten on party? Otan sen Pulpasaari party sillä hakkane EV. Tarmalla on 3-2 mulla kohta ois saatana jo Charizardi.
Minkä tilalle Bulbasauri? Ja Kuolema, mä kuolema oon tuo. tehnyt tällaisen pikkuluon niin supalit vaan ottaa ne maakkeen tosta. Mitä vittua? Minäpä kaappa itelleni tästä kolpatin. Ei kokepalloja mukana. Voi vittu. Kaikkia kokepalloja. Tuu kaikkia täynnistä. Täällä lisää arkkuja. Ihan vaan koska... Fuck you! Paitsi mä en voi, koska mulle ei oo sun numero. Ei niin. Jos PR on kanssa... Kylläpä minä sen enirasta saan. Laitan sen... Mursulle. Mulla on... Onks sulla tämä... Salane. Helvetti. Kysyn äitiltäs. Mun mutsillakin on itseasiassa salane. No. Mä kysyn siltä sen tänään. Jos I will fuck him today. Oh yes. Burn. Fucking wrecked me. Mitäs mä sain? Mä sain oran verryn ja krasnot ja friendball iskin sinne. Mutta et masterpalloa. Se oli sellas sininen. Masterpallo. Mä en jatka tätä niin pitkä, kunnes jommalla kummalla teistä on masterpallo. Kun sillä toisella on masterpallo, minä vastaan äärystä. Master Ball Race. Master Ball, Master Ball Race. Labrensilla on ainakin aiku kohtuullisesti hella. 29 level 122 HP. Ihan nice. Täs toisen mestarin rotu. Kyllä millä tässä olla spear muutto? Mulla oliko se 20? En mä muista. On joo 20, kun mulla se on 20. No spear on 14. La press, you so small. Mä voin iske horsiin. You are tight. Eikö se on Flaafi? Kuulosti ihan samalta. Flaafi ja horsi. Se ihan samalla lailla sanoisi. Sitten vielä Frausi. Nyt on varmaan sama ääni näyttelijä kaikissa Pokemonissa. Same voice actor. Kaikki kuulostaa samalta, goddammit. Tuo Kinglar on koko päätä. 40 tasoin sellainen. Goddammit. Mitä hemmettiä mä kehittäisin näistä? So many Pokemons. Pokemons. Roulette mä pidän. Fuck. Tanka. Charge beam bomber. Ja tässä Onyxi vai Geodude? Otetaan Onyxi. Tää vaikka vois ratsasta. Jos vai. Tuo krittaa kaikki mun Pokemon. Tuo defense. Tappeet sitä Kingleri. Häh? Tappeet sen Kinglerin. Kinglerin joo, kanssa. Tappelen. Jeesus. Rauhtuppa. Ei Onyxilla pysty hetsästä. Eikö? Ei. Tai sit se on vaan niin iso, et mä en löydä sitä kultaa siitä. Mäkkä mä vihin tällaista kultaa. Voltor gained vitusti jotain. Sai light screenin. No jee, ihan paskais. Jee. Ei et se on iskuja. Hei, Ivysaur repin. Saisit pois siltä nyt sen. Ei vittu kolpatti, nyt helvetti. I know. Fucking Golbats. Tämmönen. Mä oon just ollut takedowninkin. Lähtee se ottanut takedownin noilla. Sä oot Razor Leafin. No ei, unessa se on nytte. Mä en tiedä, se oli 13 äsken, mutta mä tapoin. Se kävi tappelus, missä 40 tasoinen Kingler, niin sai tai sä pari taso. Jep. Ja sit pitäis joku vähän päälle 20 levunen tullu periaatteessa. Vähän se enemmänkin. Jep. 25 on. Ei se niin iso. Se oppi Sweet Sampin kanssa. Joo. Joo. Koska sitä pelaa Jehe vastaan. Mä voisin jo rekata sen. Tästä on sillä, että saada se. Neljänillä, naurasin vaan. Joo, Ivysaur on tullut levelle 13, 14, 15,
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. Luu pitää sun. Okei, nyt mä en voi sitä käyttää enää sun systeemissä. Voit, voit ihan hyvin voi käyttää. Niin mä tarvitsin kun muutama taso enää, niin se oli juttu Venys on. Mulla on 4 leveliä, mulla on Charizard. Vähän lisää TMT:tä. Talkka kohta kaavan mä porra eteenpäin, että löytää uusia luolia. Vois kyllä tehdä yhden chestin lisää, mihinkä mä dumppaan TMT:tä. Mullakin on sellainen arvo. Mulla on sellainen arvo, mihin me dumppaan kaikki minun aprikornit. Kaikki nää pokeball ja nämä kaikki tavarat, että yhteis on. Mullekin 30 jo. Christ, kolbat. Mä oon 10 TM tällä hetkellä. Mä oon tois mun spearruuta. Se voi... Voi olla ne EV:t, jos nyt tulee. Mulla on aina, heti kun mä pääsen tuun tähän samaan rantaan, täällä on aina jotain, mikä tekee mut. Pitää käydä takaisin kotona. Tulee joku bossimopi, tai sitten joku EV, tai joku muu mikä vastaa riitä ja alkoi. Ja sitten kun sinä tulet takaisin kotiin, se on joka kadonna. Ei kun takaisin sinne päälle, niin se on kadonna. Totta kai. Oliko minä Essa Hirammi? Pääsin toistamaan jälkeen. Vitun paljon. Kakuuna matata. Oliko se EV? Oli! Yes, nice. Kaksi kikkiä. Nää on sulla chance. Yritän nyt saada edes jompikumpi niistä. Tuossa on Beck. Hyvä. Epi, nyt on Diamond Pickaxe. Get on my level, guys. Eikö sun pitää tehdä tämän? Mä en uskalla lyödä enää seuraava iskulla, kun se varmaan kuolee siihen. Ball of faggot. Ivysaur, mitä se on nyt tämä liitsii siihen? Liitsit tekee tämä hakee overtime. Niin mä tiedän. Niin, mutta se kuolee. Ah, fuck it, yritetään nyt suoraan. Elikkä Luxury Ball, go! Mitä se nyt kaapata? EV? Kyllä. Oh boy. You're gonna get wrecked. You're gonna get sad. Vittu se escapeas. Suhata päälle. Sleep powder. Mä voisin tehdä sängyn, mitä mä en tuu koskaan käyttämään. Friend Ball. Noin. Nyt on sängy. Mitä on EV, se kävelee, onko se on? Täällä ei unessa. Ase escape osittu. Miltä tuntuu, ikinä saa sitä kiinni? Mitä tää... Batman. Mitä tää tota... Pursuit isku tekee? No matke. Sitten paljon. Se on joku 40... Se on direct tyyppi isku, joku 40 tää matke tekee. Shit. Kuoli vai? Mä en tiedä, kun se on joku... Jos mä tein yhden pekin, niin sille voi jää kuin milli HP:ta, tai se kuolee siihen. Vittu. Furruattakin se kuolee siihen varmaan. Mihin? Rauliin. Furruattakin se varmaan kuolee. Hei, mikä vittu toi meni? Tohon. Kiitos, mulle takki vähän lisää leat, hei hei. Mustas leat, hei tällä hetkellä. Goddammit. Mulla on sun Voltorpilla mitään. Voltorpin yks Sparkniiri, tekeekö se damage? Spark? Niin. Tekke. Aika paljon. Fuck. Shit. Bite tekee. Älä vaan ketä Sonic Boomis tekee aina 60 tai 40. Fuck. Sä just olin sitä käyttämässä.
Gasly ja Miltankki tappele. Mika Lyksyrball, mene siihen saatana palloon. Ei jää vittu. Ne, se eskäpi samantien, heiti sen pallon, joku ei kerännyt mennä sinne, se vaan heitti pois. Se oli vaan siellä WhatsApp, mikä? Sano vaan, että haistat paska. Mä en nukuttaa se taas. Mitäs tohen... Friendball. Eikö vittu, en mä tajua muuta Friendballia periaatteessa. Eikö voisi mä silti ottaa Friendballia? Cause why the fuck not? Go Friendball. Se on EVn hopet on vielä tossa keltaisella, niin sitä on vähän vaikea napata tolla. Se on... Pysy siellä Friendballissa, mä pyydän. Pysy siellä Friendballissa. Pysy! Oh! Yes! Nonne. Oh. Ja nyt Miltankki, level 6 Miltankki halusi tapella lopun kanssa. Pettymeni. Se meni vielä Friendballiin, että nyt on helppo saada Espeon tai Ultra. Kumpa sä ajattelit tehdä? No, en mä tiedä kumpikin pitää tehdä, mutta mulla on tää toinen EV, jos mä saan sen vielä tohon toiseen Friendballiin. Missä se on? EV, I'm going to fucking get your ass. Missä hävis? Vittu. Se oli äsken tässä. Mitä helvettiä sä teet mun puskassani? Ja vittu se on juossu. Tiedän tunten. Where the fuck are you? Säikähti kun se tu kaveri napattiin, et se on jossain piilossa. Hei, mutta exit kiltti. Herra jäst skaappassa. Ei meinasinkin. Paks väisti. Mulla on vielä 4 safaripoolia, joten... Get wrecked. En keksinyt mitään muut, mitä mä tekisin alumiin inkotella, niin mä tein alumiin helmetin, chestin ja leggingsit. Niistä on ihan hyvin. 3 vajaa. Tällä krittaa. Helvetin hauskaa tähän näitä. Miksi se pitää aina kritata silloin, kun mä sanon, että älä krittaa? Sen takia, kun sä sanot. Koska myrkyn lakin. Tässä välissä vasta. Kumpiks vaan liikkuu tänne sivutta. Klaff, nyt lähdet helvettiin mun pusikostani. Kiitos. Missä vitus se toinen EV? Come on, you shit. Mennään 40 pokepoolin näitä alaosia jäljellä. Feels bad. Niin, ja ne pitää vielä tähän loppuun minun. Jep. Mitäs seuraavaksi? Fucking EV. Nyt mä en ala näkee niitä saatanasta tässäkin. Nähnyt varmaan monta jo. Mykket. Niglet. Best fucking photo ever. Wild Niglet appears. Onks se tossa se Eve? Mä voin myydä teille Iron Horse Armorin. Pidän itselleni Diamond Horse Armorin. Olais paska. Yes, I is Jewish now. Deal yes. With it. Ja mulle jäi, ootahan, minäpä katon paljon mulle jäi näitä. Mulle jäi yksi Iron Base sen jälkeen, kun minä tein pokepalloja. Eikö sekin tippu takana muni? Oliko yllätys? Oh, feist. Vittu miten iso leveli se, miksi? Mikä vittu se on piilossa? Osmopi tulis vaikka. Monessa mankeu kehittyy Prime Epics. Mitä? Oh boy. Tää vaan kautta, onks tää minä katoin, onko mulla Prime Epi?
Primary. On manke, se on kiittyselle näistä jaksa kehittää. No se EV-karkas, se oli mä oon koko ajan vieressä, niin se ei voi despawnata. You sneaky as shit. Sneaky as nika. Ah, bossi Farfetch. Punainen sellainen. Epic. Panic. Noni. Tuu. Oh, vitu ekans, tuu nyt vittu isompi levelisenä. Yes, nää on sanotaan. Twister. Yes, you're dumb. Miks mulla ei sitä mun rape-facea mukaan? Sanakeli se ois ollut pro tähän. Older, go. Onko tämä paha? Mulla on 182 aeroningottia. Lähdettäpä tästä minun tämä farmi taas. Hetkinen, head up. Shit. Pitkä ottaa. Pitkä ottaa. Kui täkkä, täkkä. Sekin jäädä millä mä. Kui kättäk. Oh shit. Mulla on yleensä taas quick attack, joka ei tuntuu, että se ei tee se taas yhtään elämää. Leafy on raiskaa sen loppuun. Magical Leaf. Fuck. Tackle. Yes. Nice. Onko mä drowsi tai hypno vielä? Mä ajattelin drowsia. Taas tässä kaikki tavarat sitten bossista tämän vitun kaus. Mitäs sieltä tuli? Safari Bullet, Luxury Ball, TM Sludge Bomb, Friend Bullet, TM Axisor ja muun poltiski. Mutta ei masterpalloa. No se masterball, se oikeesti masterball onkin, niin sillä on vitun pieni chanssi siihen niinku. Ne pelin tekijätkin on siellä wikissä sanonut. Että tota niinku se masterballin tota saaminen, niin heitä Squirtlebin. Upside down. Ai Squirtle. Ai se on niinku Squirtle, se masterballi. Niin. Reps Pops, kylläpä piristi päivää. Kairaköks. Niin sä olit sanomassa, että se masterpallo jotain niin, että kielos niinku, ollut. Oh fuck, tää krittas sen saman tien se Squirtle. Jeikki. Jota... Niin, että ne on sanonut, että... vittu. Kun sillä ei mitään muuta keinoa saada nyt masterballeja, niin... Tota... Niin tota... Mä en tiedä mitä nyt sitten tarkoitti, mutta sanoo, että niinku ei kannata yrittää hommata niitä sitä kautta. Et hakkaa bossi mopeja, et saa masterballe. Mä tänään juutalaiset yrittää, mutta se on... Se on vittu ainoa keino saada niitä, niin... Tai oliko jotain, että on niinku niin harvinaista saada se, että... You got it, me out. Chance. Koska tota, kun ne bossimopit on niin harvinaisia ja masterballit on pieni chance dropata sille, niin... Bossimopeen mäkin olen hakannut nyt varmaan 5 tässä videon aikana, niin ei niin kauhean harvinaisia. No en nyt sinällä harvinaisia. Ei.